tästä on 4 vuotta, niin käytiin katsoa Cowspiracy-dokkari, joka oli tämän eläinoikeusjärjestön Animalian järjestämä. Onko toi se yksi niin kuin niistä tunnetuista? Se on, mutta se ei ole siis paha. Joo. Se on enemmän ympäristöstä. Et se ei ole niin paljon niin kuin eettisyydestä ja eläin, niin kuin tehotuotannosta, vaan se on... Lehmät niin kuin... piereskelee ja kosmos tuhoutuu. Joo, mutta siinä oli paljon niin kuin silmiä avaavia juttuja, ja sitten minä ja mun sisko itse asiassa kummatkin käytiin yhdessä kattoa, ja päätettiin ryhtyä vegaaneiksi, mutta en mä ole sen heti silloin, kun mä aloitin, niin enhän mä ollut tietoinen, niin kuin, että kaikista jutuista, että en mä kattonut esim. Meikeistä tai muista niin kuin tuotteista, mitä mä käytin, niin, ja koska vaatteista. Ei heti ilmi, tai silleen, että hei, näitä hajuvesiä testataan vaikka rottiin tai johonkin. Niin, rotathan on yksi niin kuin isompi koe eläimiä. Joo. Mun mekanismi ei ole aineskaan veganismi. Tiedätte varmaan, mikä on päivän aihe, veganismi. Ja vieraana Sushila. Ei olla Sushila, mutta se on Sushila. Näitä. Jääkää ihmeessä kattoo, mitä Sushilalla on kerrottavaa veganismista ja eläinten oikeuksista ylipäätänsä. Hei, tänään meillä on vieraana Sushila. Miten sua nimi niin kuin laustaa? Samoin on Sushila. Eli Sushila. Jos haluat muistaa, niin sushi, niin kuin kala ja sitten la siihen perään. Tai siis kala, se japanilainen ruoka. Niin, tai joku voi sanoa, että me ollaan Sushilla. Joo. No, mutta se on vähän. Joo. Cool. Toi Sheila, tai Bangladesissa, sun juuret tulee Intiasta, niin Bangladesissa on sellainen kuin Sheila-nimi. Sheila. Joo. On myös Intiaskin varmaan. Joo, siis se on mun isän isoäidin nimi, Sushila. Se on Etelä-Intiasta. Tarkoittaako se jotain muuta? Se tarkoittaa, että mä sekoitan, kun mulla on 2 etunimeä, siis Emanuela ja Sushila. Emanuela tarkoittaa, että Jumala on kanssamme, ja Sushila on, että niinku englanniksi of good conduct, niinku hyvä, ei ehkä käytöksinen, mutta niinku hyvä niinku persoonallisuus, niinku hyvä, hyvänlainen ihminen. Ja hyvä tyyppi. Joo, hyvä tyyppi. Miten me tavattiin? Haluatko kertoa tai haluatko sä, että mä kerron? Mulle ei sama. Mä voin kertoa, mä tulin sun työpaikalle ja sit mä alettiin juttelemaan, ja sit mä näin sut sattumalta toisen tutun Facebook-kaverin Facebookista. Sit sä soitit mulle työasioissa ja sit mä kysyin, että hei, et olitko se, ketä oli mun Facebookissa? Sit sanoit, joo. Sit mä alettiin puhua tästä podcastista, mitä sä teet, ja kuulosti tosi mielenkiintoista. Mun kaikki työkaverit oli silleen, että mitä ihmettä sä puhut, niin kun mä alan puhua podcasteissa tällä tavalla. Mitä soitaa niin sun tietokonejuttuja, sit sä oli silleen, miksi toi puhuu podcastissa? Kuka toi on? Onko toi sun tuttu? Mä silleen, joo, tavallaan tai tavallaan, ja se on silleen, joo, varmaan sulla on faneja, tiedätkö? Mä oon silleen, jos niin ei, meillä on vain yhteisiä tuttuja. Helsinki on kyllä niin pieni, että... Mulla on tullut kyllä pari kertaa tuttuja, tai sit on tullut joku silleen, että hei, mä oon nähnyt sun video. But that's always a good thing, I guess, tiedätkö, spreading of YouTube channel. Who knows, ehkä joku päivä mä pääsen Kontulasta jonnekin Suomen Manhattaniin, tiedätkö, Eiraan tai sinne. Ei, mutta sulla on hyvä kanava, ja... On vai, kiitos, joo. Kiitos. Mä oon tosi laiska. Mä oon tosi laiska. Millä lailla? Mä vihaan kirjoittamista. Ja mun pitäisi olla paljon kuvaa. Tai se YouTube-videos pitäisi olla paljon enemmän tekstiä. Ja sit ehkä niinku aiheittain silleen, että okei, tässä minuutissa, tähän minuuttiin puhutaan tästä aiheesta, tosta aiheesta. Mä oon silleen, I can't be bothered. Mulla tulee joka viikko 1 video, tietsä. No, ja on sekin mun mielestä tosi hyvä. Joo, ja sitäkään mä en ole pystynyt silleen pitää maanantai. Mä oon pyrkinyt siihen, että se on maanantai, mutta sitten se saattaa tulla keskiviikkoon tai perjantai, tiedätkö? Mutta aika johdonmukainen kuitenkin. Että... Yeah, it takes a lot of time, it's hard work. Ja me puhutaan siitä lisää, sit kun me päästään siihen, niin kuin, että millaisia kanavoja sä teet tai ajattelet kehittää ylipäätänsä. No, me alettiin puhua siitä, että okei, millaista podcastia me voitaisiin tehdä. Ja se syy, miksi meillä on niin paljon yhteisiä tuttuja, on myös se, että meillä on, meidän tutut on kaikki kuuluu semmoiseen tiettyyn teemaan, mikä on antirasismi ja moninaisuus ja tällaiset asiat. Kerro vähän siitä, miten sä oot päätynyt siihen aiheeseen, tai se on nyt enemmänkin sun työkin.
No se on jo mun työtä. Siis mä oon, niin mä ite puoliksi intialainen, puoliksi suomenruotsalainen. Ja ehkä sit sillä lailla on aina koskettanut niin kuin rasismi ja moninaisuus ja tämmöiset teemat, mutta ei ole ollut niitä oikeita kanavia niin kuin teini-iässä, että miten päästä vaikuttaa tai miten voi tehdä asioille mitään. Että se oli ehkä, sanoisin, teini-iässä oli enemmän valittamista vaan, että joo, vitsi, Suomi on tälleen ja on niin paljon rasismia. Ja sitten, olisiko ollut 7 vuotta sitten, niin sattuman kautta mä aloin jotenkin osallistua, olikohan se mielenosoituksiin ja sitten niinku tutustua ihmisiin. Itse asiassa siellä, mä oon nähnyt sua paris mielenosoituksessa. Ai oot, missä? Palestiina. Palestiina. Joo, okei. Okay. Mä edes muistin. Tai silleen, että meillä on tavattu. Tai mä oon nähnyt sun, ei olla tavattu. Joo. Mä oon kattonut mielenosoituksen kuvia, sit mä oon silleen, toi näyttää intialaiselta. That's interesting. Onko sulkin se sama juttu, jos sä näet joku, joka saattaa näyttää intialaiselta, sit sä oon silleen, are you from India? Joo, yes. Joo. Mä oon silleen, no dude, I'm from Bangladesh. Joo, se muu tuli, kun mä näin sut ekan kerran kanssa. Mä mietin, että ootkohan sä intialainen? Sitten mä mietin, kun sitä ei koskaan tiedä, että jotkut ei oikeasti vaan tykkää, että kysytään. Ja sitten toiset, niin kun jos tuntuu, että se henkilö on ollut tosi vähän aikaa, niin sitten se on jotenkin luontevaa kysyä. Mutta sitten, jos joku esimerkiksi puhuu sujuvaa suomea, niin sitten se on tosi vaikea tietää, että loukkaaks vai onko se niin kun ihan normaali. Toi on yksi niistä asioista, mitä me vähän niin kun lyhykäisyydessä puhuttiin. Ja tässä podcastissa me ollaan puhuttu aika monen kanssa, että onko se rasistista kysyä, että mistä sä oot kotoisin. Ja toi on iso teema, ja mulla on kavereita, joiden kanssa me ollaan käyty niin kuin back and forth ja yritetty ymmärtää, mutta tiedätkö, I'm one of those guys that I don't really care, koska it's something I can't do anything about it, tiedätkö, niin kuin, jos sä kritisoit mun tekemisiä, niin mä voin tehdä mun tekemiselle jotain, mutta jos sä kritisoit mun ihon väriä, niin sille mä oikein voin mitään, koska mä en valinnut, mihin mä synnyn ja minkä näköinen mä oon, right, so that's kind of pointless. And I'm not really insecure about that, tietsä. Niin, I have the on Indian men's confidence when they hit girls on the online, tietsä. Joo, siis moka ei yhtään haittaa, jos joku kysyy muuta. Varsinkin, jos se henkilö on, niin kuin, kysyy sen takia, että se on itsekin ehkä samoilta kulmilta. Mutta jos mulla tulee semmoinen fiilis, että joku kysyy sen takia, että ne haluaa jotenkin määritellä, kuinka paljon ne arvostaa mua tai kunnioittaa mua, että jos mä oon jostain tietystä paikasta, niin sit se on, että aijaa. Tai sitten joku muu. Musta on tosi vaikea välillä nähdä, että mistä mä oon tai monelle se on. Mitä susta on luultu? Ihan kaikkea. Varmaan sullakin ihan laidasta laitaa. Mulla yleisin on, että mulla ollaan marokkolaiseksi. Marokkolaiseksi tai sitten pakistanilaiseksi aika paljon, marokkolaiseksi, tai niin kuin, jengi saattaa tulla mun luo, ja sitten alkaa puhua arabista, mä oon silleen, look, my Arabic ain't that good, tiedätkö? Siis mä kyllä heti niin kuin, varmaan just tunnistin, että sä oot niin kuin, etelä-aasialainen ihan varmasti, mutta mä en ollut sit just varma, että onko se Intia vai joku naapurimaa. Mut silleen, että jos puhutaan niin kuin Bangladesista, bangladesilaiset saattaa näyttää niin erilaiset. Joo. Ja se osa siitä syystä on sen takia, että this is me bragging about my parents' home country. Historiallisista syistä, esimerkiksi mikä se portugalilainen vallottajan nimi oli? Vasco da Gama. Joo. Yeah. Niin siis Bangladesh on tosi semmoinen, se on ollut semmoinen tietynlainen port, minne kaikki on tullut eri puolilla. Maailmaa, se on Alankomaat, siellä kasvaa tosi paljon. Et siellä on tosi tiheä populaatio, mutta that land produces a lot of fruits and vegetables, tietsä, et sä voit istuttaa ihan mitä vaan ja siellä kasvaa, tietsä. Ja sit sinne on niinku tullut turkkilaisia, arabeita, tietsä, jopa portugalilaisia, all niinku different times, jengi on niinku matkustellut tosi paljon ja sit aika moni on tykännyt elää siellä. Ja sit ne on niinku jäänyt sinne. Sit jotkut bangladesilaiset tosi vaaleet, toiset on paljon tummempia ja kaikkea siltä väliltä. Ja kasvun piirteetkin saattaa olla ihan erilaiset. Sitä ei pysty. Ja sit Intiahan on itsessään niinku monta niin maata monta melkein. Monta kansaa. Sun pitäisi tehdä DNA-testi sitten selvittää. Se 23andMe, eikö se ole sen nimi on? Se DNA-testi. Mä tein nyt MyHeritage, joku DNA. Mä en ole vielä saanut tuloksia. Mä en tiedä, niitä on varmaan monia eri. Joo.
Ei, mä kuulin jotain, että se on eurooppalaisille enemmän niinku räätälöity, että siellä eurooppalaiset näkee paremmin. Mut sit jos, se on totta. When it comes to Asian people, niin sit, sä et saa ehkä niin paljon siis, irti siitä. Se on totta, se on tosi huono siinä mielessä, että se from sanoo, India. Oh, really? I didn't know that. Joo, siis se ei erottele. Mun veli teki sen jo, ja se ei siis erottele esimerkiksi, että Intiaskin meillä on pääasiassa niinku aaria ja dravidi, niinku pohjois ja etelä. Ne on ihan eri kansoja, mutta sitten sekoittunut paljonkin keskenään, niin sekään ei näy niistä. Sen mä en sitten tiedä. Mä yritin selvittää sitä, että olisiko joku, joka näyttää. Mä en ainakaan löytänyt sellaista. Mutta ainakin saa jotain suuntaan antavaa sitten. Mä haluaisin tehdä sen, mutta sitten jos ei niinku kerro oikeasti. Mä haluan niinku tietää, että mä oon jostain muualta. Se ei ole hirveän yllätys, jos on silleen, että aah, sä oot India. Tai Bangladesista tai sieltä alueelta. Mä oon silleen, okay, well that wasn't surprised. Et ehkä se osa sen... You know, part of the experience on se, että sä saat tietää, että sä oot jostain muualta oikeesti. I guess. Mut joo, sit me puhuttiin näistä asioista, sit mä oltiin silleen, sit mä katsoin sun Instagramia, kävin vähän kyylää stalkerina, ja sit mä olin silleen, että okei, a lot of vegan stuff, tiedätkö, ja sit tosi siistejä ruokia, hienoja kuvia, ja sit mä katsoin jotain spoken word poems, tiedätkö, they were really good, tiedätkö. Kiitos. I mean, tiedätkö, the good thing about them is like, I can see that there is this tiedätkö, naive girl, tiedätkö, seeing this naive world. Tai semmoinen, tiedätkö, että like seeing the world very, like, mä en millään tavalla tarkoita tätä pahalla, mutta sille, like seeing the good and evil, like almost, tai sille, whatever the things, sulla on niinku mustavalkoinen, mä en tarkoita, että musta on paha tai valkoinen on hyvä, vaan sille, että kaksi kontrastia, ja sit niistä keskustellaan, tiedätkö, tosi paljon joissain niistä jutuista, tai semmoista. No, mustavalkoinen. So it depends, I guess, mitä, niin kuin, mitä katsoo. Tai mikä niistä videoista. No jokainenhan ottaa siitä, mitä itse haluaa ja tulkitsee. Niin kuin kaikki taide muutenkin, niin tulkitsee, miten itse haluaa. Mutta ehkä, mitä mä yritän siinä, on just itse asiassa vastakohta, että, ei ole, niin kuin, että asiat ei ole niin mustavalkoisia, että on niin paljon eri ulottuvuuksia asioille. Mutta mä yritän niinku niiden kautta vaikuttaa ja saada muutosta. Ehkä saamaan ihmisiä kyseenalaistamaan asioita, mitä ne ei ole ajatellut aikaisemmin. Se on ehkä mun tärkein semmoinen, että ei ketään voi niinku pakottaa ajattelemaan tietyllä tavalla, mutta ainakin antaa semmoisia uusia ajatuksia, näkökulmia. Ja sitä kautta sit voi lähteä avartaa omaa maailmankuvaa, niin myös vegaaniaiheista ja eläinten oikeuksista on kirjoittanut. En niin paljon, mä en ole julkaissut itse asiassa paljon eläinten oikeuksien tai niinku, siltä näkökannalta vielä, mutta mulla on paljon matskua. Mä en ole vaan päässyt, mäkin on silleen, en ehkä laiska, mutta niin paljon kaikkea pitäisi olla tosi semmoinen... Niinku, se on enemmänkin passion project, niin kuin mun niin. Town Vision on mun passion project, tiedätkö? Ja sit jos joku päivässä pääset tekemään, niin kuin kirjoittaa tai tekee runoja, jos se niin kuin myisi tarpeeksi niin sanotusti, että et sillä pystyisi elättää itsensä, niin obviously niin you would be doing that. Joo, ja silloin you have this creative thing going there. Ja sit mun mielestä paras asia, mikä sun, sun Instagramissa on, on ne morning gratitude videot. Okei, okay, joo, kiitos. Ja siis yleensä kun mä näen niin kuin Instagram jotain motivational quotes, mä oon what a cringe, tiedätkö? Koska anyone can say motivating things, tiedätkö? Yeah. Like, no pain, no gain. Yeah, I've seen that, I heard that so many times. Mut sit niinku sulla on sellaisia niinku arkisia asioita, se sille, hey, I'm thankful for having a house, I'm thankful for having food, I'm thankful for having friends, tiedätkö? Mä sille, niin, että olisihan elämä aika vaikea, jos ei olisi noita asioita. Yeah. Tiedätkö, ja, no mulla on vähän erilainen, mä oon vähän synkempi ihminen, vaikka mä oon silleen, I get motivated by dark stuff, tiedätkö? Like? You know, että things can always go wrong, and things can be always more worse, tiedätkö? If I don't keep up, it's gonna get worse, tiedätkö? Mm-hmm. Like, always like, motivated by punishment almost, tiedätkö? Ja sit niinku, et mä saatan tehdä like mental enemies, tiedätkö? Sille, että this guy is outworking me, tiedätkö? I have to do it now, tiedätkö? Like, oh, he must be working on his project. I have to work on my project, tiedätkö? Niinku, almost like have a competitive mind in a weird way. Mut sit, yeah, but that's how I am, tiedätkö? Mä oon oikeesti aika kyyninen ihminen, vaikka mä oon positiivinen, mut
ja mä vihaan, I have a list of things that I hate. Okay, mutta, kerro. There's many things and I don't think I want to share them. Tiedätkö, people are like, what? Okay, ei tarvi. Mutta siis I get easily annoyed. Yksi asia, mitä mä vihaan. Että sä ärsynyt helposti. No mä vihaan, jos ihminen valittaa liikaa. Mm. It annoys the hell out of me. Ja mä valitan varmaan tosi paljonkaan sitä. But I get, tiedätkö, mut mua ärsyttää silleen välillä, niin kuin, jos tulee joku asiakas, tiedätkö, ja sit se vaan valittaa, ja sit mä vaan kelaan mun päässä, että look, this is one of the problems you have in life. Even if I fix this one, you got ton of problems in your life, so. Mut oot sä koskaan kuullut sitä, että ne asiat, mitä ärsyttää tai mitä häiritsee meissä itsessämme, on ne asiat, mitä... mitä me nähdään muissaan, se, mitä oikeasti on meidän itsessämme. Probably right. Mutta ei, siis toikin on silleen, että jos itse ärsyttää vaikka joku, tai häiritsee vaikka joku murhaaja, ei se nyt tarkoita, että me ollaan itse murhaajia. Niin. Mutta silleen jollain lailla yleensä voi tunnistaa. Jos näkee joku juttu häiritsee, sitten oikeasti lähtee miettimään, että miksi toi häiritsee. Onko mä itse jossain toisenlaisessa tilanteessa ollut samanlainen, niin sitten ehkä jonkinlaista saa siitä. Probably right, and I can see that also, tiedätkö, että joitain henkilöitä, joiden kanssa mulla on ehkä ollut tiedätkö, niin kuin erimielisyyksiä, mutta sitten me ollaan kuulemma persoonallisuudessa aika samanlaisia. Joo, no sehän on yleensä niin kuin samanlaiset ihmiset on... Niin kuin voi ottaa yhteen enemmän kuin... How do you work on yourself? Me. No ylipäätänsä, niin kuin, miten joku voi sitten olla silleen, että hey, I hate that, I need to change that in me. Mä luulen, että ehkä tärkein on se, että tiedostaa, että pitää niin kuin, että jos haluaa muutosta, niin pitää eka hyväksyä ja tajuta, että hei, tässä on jotain, mitä pitää muuttaa, ja se, että tajuu, että se on itsessään. Mm. Että ei ajattele, että hei, ton pitää muuttua, ja koko maailman pitää muuttua, että se olisi just sellainen, mitä mä haluan, että mua ei ärsytä mikään. Ja yleensä, kun me halutaan, että joku lopettaa jonkun ärsyttämisen tai jonkun asian tekemisen, koska meitä ärsyttää, kun meissä herää se ärsyntyneisyyden tunne, niin me halutaan oikeasti, että ne lopettaa sen meidän takia, ei sen takia, että se oikeasti olisi, tiedätkö, ärsyttävä asia. Niin se ehkä tiedostaminen, että me ollaan itse vastuussa meidän omista tekemisistä ja tunteista ja ajatuksista. Ja me voidaan tehdä sille ja me voidaan jotain, muuttaa. Mutta mä voin tehdä sen toisen tekemiselle oikein ei, hirveästi. Mutta mä pystyn muuttamaan mun omaa suhtautumista jokaiseen niin kuin tilanteeseen. Ja mä pystyn nähdä hyvät puolet jossain tilanteessa. Tai mä vaan valitaan, että mä näen ne huonot. Ja just silleen, niin kuin sä sanoit, alan valittaa asioista. Yeah. Että niin kuin, vaikka mä tulin tänne silleen, mä sanoin, että tosi kiva kaikki... Tämä kaikki on tosi hienoa, niin kyllähän niin kuin kuka tahansa voi lähteä, mä voin nyt alkaa valittaa, että toi häiritsee mua, että tossa tippuu toi tohon, ja sitten keskittyy siihen, tai sitten keskittyy, mikä on kaunista ja mikä on ihanaa. Mutta eikö se ole myös osa niin kuin suomalaista sellaista vähättelyä kanssa, että okei, jos joku kehuu sitä, että ei se ole siisti. Tiedätkö, mitä meinaa? Ja mä löydän sitä myös itsessäni, että jos joku sanoo, että hei, sulla on kiva tää, sulla on kiva toi, niin yleensä... What I tend to do, että mä heitän joku läpän vaan siitä ja sitten yritän niin kuin, ei puhuta siitä, tiedätkö, tai sillä tavalla. Kyllä mä tiedostan, että mulla on, tiedätkö, monet asiat tosi kivoja. Mä en tykkää, silleen, se on sellainen love and hate relationship, tiedätkö, että vaikka, niin kuin, että esimerkiksi tänään, vaikka mä pukeen, tämä eka kertaa mä puen tämän, ja sit jos joku on silleen, hei, on siisti. Sitten mä oon silleen, joo, tää on kiva tälleen. Mut sit se on kiva kuulla se, mutta sit mä en halua kuitenkaan puhua siitä at the same time. Mut se on mun mielestä ihan ok, että ei ole niinku, että tiedostaa, että okei, mua kehutaan ja otetaan se silleen, että no mä ajattelen, että jos joku kehuu, niin silloin itsellä on jotain hyvää itsessään, että se näkee sen hyvän toisessa ihmisessä, se joka valittaa näkee vaan huonoa muissa, koska sillä on ehkä huonoa olo itsessään, niin jos niinku sä vaikka kehut mua, niin mä ajattelen, että okei, kiva, että sä sano, mut en mä jää siihen, niinku, että mä määrittelen itteeni sen kehun perusteella, koska sit jos sä sanot jotain negatiivista, niin mä taas sit muserron siitä. Mutta et vaan on silleen, että okei, acknowledge, okei, tossa on kiva kehu, mutta ei jää siihen ihan samalla lailla, kuin ei jää negatiivisiin asioihin kiinni. Et ei siinä ole mun mielestä mitään pahaa, jos ei niinku niin innoissaan kehuista. Mä tykkään kehua muita ihmisiä, mun mielestä se on kivaa taas. Silleen niinku...
I do enjoy a lot of attention, but at the same time, I feel almost like this guilt that I shouldn't be getting so much attention. Tai tietysti mä meinaan. Se on kyllä Suomessa, joo. Eikö se ole semmoinen suomalainen piirre? On, joo. Että ollaan silleen nöyriä. Mm. Tämän päivän aihe on kuitenkin veganismi. Mm-hmm. Puhutaan erilaisista... Niin, puhutaan veganismista enemmän. Mä oon kuitenkin sellainen henkilö, joka... Ei ole vegaani, ja sä oot vegaani. Ja mä oon yrittänyt olla vegaanin puolipäivää. It didn't work. kerro vähän, oot sä aina ollut vegaani? Ja mitä vegaani tarkoittaa ylipäätänsä? Okei, no voidaan vaikka lähteä siitä, että mitä vegaani on. Eli vegaani on, no monet voi kutsua itteensä vegaaniksi, enkä mä lähde silleen tuomitsemaan, että mikä on tarkalleen vegaani, mutta se yleinen määritelmä on, että ei käytä eläinperäisiä tuotteita, ei syö tai juo tai muuten vaikka vaatteita tai meikkejä tai mitä vaan, missä on eläinperäistä. Mutta se on nyt ihan itsestään kiinni, että miten tavallaan pitkälle sitä vie, miten tarkka on, koska tässä maailmassa valitettavasti me ei voida olla silleen, että jos me katsotaan meidän ympärille vaikka meidän kotona, niin ihan varmasti löytyy eläinperäisiä, niin kuin jotain on tehty siitä kuitenkin. Älä kato mun jääkaappia. Niin siis mä en tarkoittanut ruokaa, vaan siis ihan mitä vaan niin huonekalut tai silleen, että se on tosi vaikea olla ihan täysin. Mä uskon ehkä siihen, että että jokainen tekee parhaansa mukaan ja miten omien mahdollisuuksien mukaan, ja sekin riippuu missä maassa asuu, että mitä mahdollisuuksia on, mutta täällä niin kuin Suomessa niin on aika helppo olla vegaani. Ja mikä oli se toinen kysymys? Toinen kysymys, milloin sä aloitit ton matkan tai mission? Eli siis mä kasvoin, mä en syönyt lihaa lapsena tai nuorena, että me syötiin kotona kalaa. Tuleeko se sen takia, että sun isä on ehkä hindu taustasta? Ei. Okei, mä oletin vaan. Joo, eli siis mun isä ei ole hindu, ja tää on siis äidin, mun suomenruotsalaisen äidin kanssa on kasvanut niinku arkipäivät, ja viikonloppusi oli isän kanssa, ja me syötiin siis kalaa, maitotuotteet ja kananmunaa, mutta ei muuta lihaa. Ja sitten aikuisena, olisinkohan mä ollut jo 20 jotain, olisiko joku 8 vuotta sitten, ei kun itse asiassa teininä mä aloin syömään kanaa, kun mä asuin täällä Kontulas kanssa. Miks niin? Mä söin muutaman vuoden kanaa, sit mä lopetin sen, sit mä lopetin kalan. Mutta oliko sulla semmoinen, sori että mä keskeytän sitä, mutta sitten kun sä oot syönyt, tai muistat sä sun ensimmäisen kokemuksen, kun sä syöt kanaa? En mä sitä ensimmäistä muista, mutta mä tykkäsin siitä. Joo. Oliko se semmoinen, niin kuin, tai siis mä haluan vaan miettiä, että oliko se silleen, että okei, vahingossa, tai silleen, että sä oot ajatellut sä vaan söit, vai onko se silleen, että hey, today is a new day, and I'm gonna try some chicken. Mä en ihan tarkalleen muista. Mutta meitä ei siis kasvatettu niinku kasvissyöjiksi tai mikä tämä on, pescetarian, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta eläinten oikeuksien takia tai me ei oltu oikein tietoisia niinku tästä eettisyystä tai niinku moraaliaspektista, niin se ei ollut niin silleen korkea jotenkin kynnys vaan lähteä syömään kanaa, kun söi jo niinku kalaa. Mutta sitten kun mä lopetin kanan, niin se oli tietoinen. Silloin ei ollut niin paljon käytössä vielä niin kuin netti ja sosiaalinen media, mutta jotakin kautta mä rupesin niin kuin kyseenalaistaa, että miksi mä syön niin kuin elävää, siis eläintä, joka on kuollut. Ja sitten mä googlasin itse YouTubesta. Mä en muista, mitä mä googlailin, mutta jotenkin mä päädyin semmoiseen puheeseen. Mä muistan sen naisen nimeä, mutta sen nimi oli The Psychology of Meat Eating, sen puheen tai sen videon nimi. Ja siinä sitten esitettiin vähän kalojen, että kaloilla on tunteet ja niin kuin, miten ne kärsii. Ja sitten kun mä näin sen, niin se oli ihan selkeä mulle, että okei, mä en halua olla osallisena Ja sitten mä vaan päätin ja lopetin kalan syönnin. Ja sitten me katsottiin muutama vuosi myöhemmin siitä sitten
tästä on 4 vuotta, niin käytiin katsoa Cowspiracy-dokkari, joka oli tämän eläinoikeusjärjestön Animalian järjestämä. Onko toi se yksi niin kuin niistä tunnetuista? Se on, mutta se ei ole siis paha. Ja. Se on enemmän ympäristöstä. Et se ei ole niin paljon niin kuin eettisyydestä ja eläin, niin kuin tehotuotannosta, vaan se on... Lehmät niin kuin... piereskelee ja kosmos tuhoutuu. Joo, mutta siinä oli paljon niin kuin silmiä avaavia juttuja. Ja sitten minä ja mun sisko itse asiassa kummatkin käytiin yhdessä kattoa. Ja päätettiin ryhtyä vegaaneiksi, mutta en mä ole sen heti silloin, kun mä aloitin, niin enhän mä ollut tietoinen, niin kuin, että kaikista jutuista, että en mä kattonut esim. Meikeistä tai muista niin kuin tuotteista, mitä mä käytin, niin, ja vaatteista. Ei heti ilmi, tai silleen, että hei, näitä hajuvesiä testataan vaikka rottiin tai johonkin. Niin, rotathan on yksi niin kuin isompi koe eläimiä. Jatka vaan tuosta. Sitten sä vaan aloitit siinä. Oliko se vaikeeta vai miten sä suhtaudut siihen? No mä rakastin aika paljon maitotuotteita. Siis maitoa mä en ole ikinä juonut tälleen. Mä kerron sulle yhden jutun. Jäätelö. That's my kryptonite. I love that. If I could eat that every day, I would do that. Vanukkaat. Tää ei mitenkään to tempt you. Look, I support your cause. But I'm just saying me as a person, tiedätkö? Mä tykkään juoda maitoa niin kuin maitona. Mutta kermaa ja kaikki kakut ja tällaiset. Kai sä tiesit, että kaiken saa nykyään vegaanisana Suomesta. Jee, yeah. Tai toi kauramaito on yllättävän hyvää. Silleen. Siis jäätelö, kaikki. Joo, kauramaitosta, mä en ole nyt kokeillut niitä, mutta kauramaito, mä olen tosi skeptinen, vaan silleen, look, ei kauralla ole, tiedätkö, niitä, mitä niitä kutsutaan, mitä lehmillä lypsetään niitä. Mä en tiedä. No, mutta anyway. Mä kutsun niitä tisseeksi nyt. Niin mä silleen, ei kauralla ole tolleen. Like, how do you make, tiedätkö, niin kuin milk out of that? Mikä on? Obviously, I'm just an idiot, tiedätkö. No, mutta sitten I tried that and it was actually pretty good. Mutta musta tuntuu, että mun vatsa ei ole ihan niin kuin, ehkä tää on vaan placebo-efekti, ehkä mä oon syönyt jotain muuta, joka on saanut sekaisin. Mutta jotenkin musta tuntuu, että se ei vaan, it doesn't go well with me. No, ensinnäkin, jos sä kokeilet jotain ekaa kertaa, niin sun keho saattaa reagoida, ei sen takia, että se on huonoksi sulle, vaan sen takia, että sä et ole vaan ikinä kokeillut sitä ennen. That makes sense, kun mä vedin eilen peuraa, tietysti, vaikka sä meni ihan sekaisin. Ja toinen juttu, siis maitohan on esim. Lapsilla yleisin allergia Suomessa. Eli jos me sillä katsottaisiin... Niin kuin laktoosi-intoleranssi niin, tarkoitettu, joo. Vai jotain muuta? Mä en ole ihan varmaksi maitoallergia vai laktoosiinto, mikä on suurin, mutta kumpaakinhan on paljon. Mutta maitotuotteista, niin siis eihän lehmän maito ole tarkoitettu ihmiselle. Sehän on vaan, miten me ollaan luotu tämä yhteiskunta, että me kasvetaan ja luullaan, että siirrytään äidin maidosta toisen eläimen maitoon, joka kuuluisi sen eläimen omalle lapselle. Miten tuota voisi kiistellä, koska mä haluan kuitenkin syödä mun Ben & Jerry's and whatnot. No Ben & Jerry'sikin on vegaanisena. Joo. I mean, yeah, it's the new age, I guess. Mutta okei, se syy, tai siis niinku yksi noista argumenteista. Ja ennen kuin me lähdettiin tekemään tätä podcastia, ja ylipäätänsä kun me puhuttiin vielä mun työpaikalla, tuo asioiden ulkopuolella, right? Niin me sanottiin silleen, että hei, we're gonna have very heated discussion, mutta että me kuitenkin pysytään silleen niin kuin true to the science or true to the, the arguments. Niin okei, jos sun argumentti on siinä, että ei pitäisi juoda... Okei, tässä on monta asiaa ennen tätä pointtia as well. Että ei saisi juoda maitoa, tai ei olisi hyvä juoda maitoa, koska me hyväksikäytetään sitä eläinraukkaa, jonka maito pitäisi mennä oikeasti sen muksuille, tai ehkä se ei vaan halua, että sitä lypsätään. Niin siinä on niin kuin consent on yksi asia. Eli toisin sanoen, jos, tai hypoteettisesti, jos me saataisiin jotenkin joku laite, millä me pystyttäisiin puhumaan lehmän kanssa, hei dude, pari litraa kuukaudessa, is that okay? So it's like, okay, fine. Tiedätkö, mä annan sulle, I'll give you more grass, I'll give you better grass. Niin then it would be okay, hypothetically. Tämä on tosiaan outo argumentti. Don't think about that. Mut ymmärrätkö, mä meinaan. Would that be okay? Let's say in a future we get to communicate with the cows and they're like, hey, give me better grass and I'll give you some
premium milk? No, voidaan miettiä ihmisen kohdalla samaa, että ihminen, joka, äiti, joka imettää lastaan, niin kysytään, että voit sä antaa sun maitoa ja heivata sun lapsen pois, että sun oma lapsi jää ilman maitoa. Niin... Mutta eikö sä voi tehdä silleen, että sen oma lapsikin saa? Mutta me puhutaan sen... nyt tehotuotannosta ja okay, maailmassa niin. on 7 miljardia. Ja mä sanoin sen takia, tässä on isompi kysymys ennen sitä, mikä on massatuotanto. Joo, eli siis tää ei käytännössä, sä sanoit 2 litraa kuukaudesta jotain, niin kuin heitit vaan. Mutta tällä hetkellä se on... Olikohan se, mä en muista tarkkaa luku, noin 10 000 litraa vuodessa. Mm. Ja nykyään lehmillä ne, se on utereet kai mun mielestä suomeksi. Mä en ole ihan varma, mulle aina nämä suomeksi nämä sanat halus, mutta niin, ne on niin painavia, että niillä on ongelmia seistä. Selkäkipuja tai niinku siis niiden... raajat ylipäätään se niinku rasittuu siinä. Joo. Ja se on epäluonnollista. Ja se on sen takia, että me halutaan saada niistä mahdollisimman paljon maitoa irti. Että... Toi näkyy myös kaikissa asioissa. Ei pelkästään tossa, että me ollaan jotenkin eletään semmoista extreme version of life. Ymmärrätkö me meinaa, että kaikkea saa tosi paljon ja silloin kun haluaa. Tai ennen vanhaa, jos me katsotaan vaikka sosiaalista mediaa ja kaikki tällaiset niin kuin markkinointia, mitä me niin kuin, kaikkea vaan... pusketaan niin kuin äärimmäisyykseen. Tiedätkö, mä meinaan? No se on ihan ok, jos ihminen itse valitsee, että mitä se haluaa ja mut mitä ei. Mutta se ei välttämättä aina hyvä ihmisellekään. Ei. Että sä saat koko ajan just sitä, mitä sä haluat. Mutta sulla on kuitenkin valinta, että miten sä haluat vastaanottaa asioita ja miten paljon sä haluat tehdä. Mutta nyt kun puhutaan elävistä olennoista, esimerkiksi lehmistä, niin se ei ole niille luonnollista. Ne ei halua sitä. Ja... niiltä viedään vapaus. Sä oot puhunut niille, I guess. Hey, I'm just throwing a joke. No, don't get offended. Mutta mä haluan puhua vähän sen. Siis tutkimusten mukaan, jos me nyt puhutaan tieteestä ja tutkimuksista, niin tutkimusten mukaan eläimet tuntevat kipua. Ne tuntee kipua, niillä on samanlaiset tunteet kuin ihmiselläkin on vastaavat tunteet. Ne tuntee pelkoa, ne tuntee kipua, ne stressaantuu, ne tuntee surua ja ne voi tuntea iloa, onnellisuutta. Ja kaikkea tällaista, mutta eihän ne paljon sellaista elämänsä aikana ehdi tuntea, kun ne on kahlittuna ja orjutettuna siihen asti, kunnes ne tapetaan. Yes. Mä haluan puhua vähän tehotuotannosta, koska mun mielestä tämä on yksi semmoinen asia, missä me ollaan niinku in the same page. Mun mielestä tehotuotanto on tosi huono asia, just siinä, koska ei pyritä... Tai siis ne olosuhteet. Puhutaan niistä olosuhteista. Puhutaan siitä ravinnosta, mitä niille eläimille annetaan. Mm. Että se on vaan sellaista... Se ei ole semmoista hirveän luonnollista. Niin kuin, no nyt vähän riippuu, että kelle puhutaan. Mutta yleisesti se ei ole se on hyvä sille eläimelle. Ne ei pääse liikkuun. Ne kanat joutuu olla sellaisessa tosi pienessä ahtaassa paikassa ja niin edelleen. Niillä on noin A4 paperin koko sen... tilaa liikkua. That's really bad, koska kuitenkin nämä on sellaisia eläimiä, jotka tarvii, tai siis ihminenkin tarvii liikuntaa, jotta voi hyvin, koska liikunnan kautta tulee just kaikki endorfiini, dopamiini ja sitten adrenaliini, kaikki nämä aineet, mitkä tekee elämästä elämän arvoisen niin sanotusti. Toi on tosi huono asia. Ja myös sä tiedät esimerkiksi halal-liha niin kuin muslimeilla, niin yksi osa, mistä ei puhuta hirveästi niin kuin islamin uskonnossa niin kuin halal-lihassa on silleen, että eläimelle pitää antaa mahdollisimman hyvä elämä. Että se kasvatus ja sitten niin kuin animal abuse, että niin kuin beating the animal ja tällaiset asiat, niin kuin ne on strictly forbidden. Niin mä oon sitä mieltä just, että pitäisi pyrkiä, että sillä niin kuin eläimellä olisi hyvät olosuhteet. Ja sen jälkeen, missä ehkä me ollaan eri mieltä, mä oon sitä mieltä, että it's okay to eat, it's part of the, you know, the cycle of life. Tiedätkö, niin kuin leijonatkin syö, tiedätkö? No leijonat tappaa itenne. Jos me mietittäisiin tämmönen scenaario, että sä menisit ravintolaan, kun sanoit, että sä söit eilen peuraa, niin jos sä olis nyt cycle of life, niin pystyisit sä itse tappaa sen peuran. No, sanotaanko näin, että oma isä silloin on ollut halal-lihakauppa ja mä oon joutunut jeesaan, niin Eli sä pystyisit tappaa? Kyllä mä pystyisin.
Tai eihän se olisi helppoa eka kertaa, mutta aina kun se tekee muutaman kerran, niin kyllä sen pystyy. Tai siis mä en... Se on eri mutta asia, miten sä teet sen asian myös, tiedätkö? Siinä pitää olla kuitenkin kunnioitus sitä kohtaan. Koska me ei ajatella silleen, että we're disrespecting it, tiedätkö? Niin kuin, että me kuitenkin kohdellaan sitä lihaa tosi niin kuin kunnioittavasti. No, mutta jos mä kunnioittaisin sua ja kunnioittavalla tavalla tappaisin sut, niin onko se sitten ok? On se parempi kuin, että epäkunnioittavasti joke, mutta the thing is, onko mä sama? Okei, niin. Onko lehmä ja ihminen esimerkiksi sama asia? Ei ole sama asia. Mm. Me ollaan eri, me ollaan ihmisiä, ne on eläimiä, mutta me ollaan kaikki eläviä olentoja tässä maan päällä. Ja meillä ei ole mun mielestä mitään oikeutta ottaa jonkun toisen elämä meidän omien halujen takia, riistää kenenkään elämää, koska en mä lähde kenenkään muun ihmisenkään elämää riistämään, ja kaikilla on tosiaan ne tunteet ja halu elää. Ja minkä takia mä lähtisin jonkun päättämään, en mä ole niin kuin mikään... High Supreme. Niin, että mä voin sanoa, että nyt on sun aika kuolla, koska mun tekee mieli, varsinkin kun meillä on vaihtoehto, eli... Nyt mulla on 2019, mulla on Suomessa. I see what you did there, mä halusin pysäyttää siihen yhteen kohtaan. Onko sun mielestä läheksä siis vertaamaan, sanotaan, että lehmää ja jotain kasvia, että jos sä vaikka porkkanan leikkaat ja syöt, niin onko se sun mielestä sama asia kuin lehmä? Lehmän tappaminen? Ei, mutta... Mm. Kummatkin on, tai siis niin kuin, että ehkä tuossa on myös sekin, mä muistan sitä oikea termiä niin kuin filosofiassa, mutta siinä on niin kuin tietynlainen näkemys, että okei, ihmisen suhde ja ihmisen rooli maapallolla, niin kuin, mulla on vähän eri näkemys siinä. Mm. Mä koen, että me ollaan hierarkiassa tärkeimpiä olentoja, koska meillä on intellect niin sanotusti. Sori, että mä keskeytän, mutta eikö se just, että meillä on tietoisuus ja että meillä on niin paljon älykkyyttä, niin eikö meidän kannata käyttää sitä viisaasti? Eikö meillä ole myös silloin vastuu kunnioittaa muita? Eikö meillä ole silloin, niin kuin, miksi me halutaan ketään tappaa tai aiheuttaa minkäänlaista kipua, kun meillä on vaihtoehto, että ei aiheuteta? Miksi meidän pitää aiheuttaa kipua kellekään, että me voitaisiin elää täällä maan päällä? Tuo on hyvä pointti, mutta... Se on osa tätä elämää, tietyn tapaa. Mutta ei se ole osa, kipu. Ei sen tarvitse olla osa. Se on ihmisen syntykin on kipu. Mutta jos niinku sä saisit valita, niin haluisit sä kipua? En, mutta tiedätkö, monet asiat mun elämässä, mitä on tapahtunut, esimerkiksi tämä podcast on tullut kivun kautta. Joo, mutta ei me voida pakottaa kellekään muulle sitä kipua sen takia, että me itse halutaan. Ne on sellaisia asioita, mitä mä en ole toivonut mun elämässä mitenkään, tiedätkö, mutta ne on niiden kautta mä oon päätynyt niinku parhaimpiin päätöksiin mun elämässä. Okei, mutta eläin päätyy kuolemaan. Missä? Niin, mutta joo. Mutta se on vähän eri asia. Okei, fine. You want that. Let's move to the next one. Minkä takia me eletään, miten me eletään, on se, että meidät on kasvatettu tietyllä tavalla ja ympäristö on vaikuttanut ja se, mikä on laillista, me ollaan ajateltu, että se on oikein, mutta mä en näe sitä tolleen, se ei ole aina eettisesti tai moraalisesti oikein, mikä on laillista, että tällä hetkellä se on laillista, mitä teurastamoissa tapahtuu ja koko tehotuotanto ja siinä ei ole mitään inhimillistä, siinä ei ole myötätuntoa, siinä ei ole empatiaa. Se on itse asiassa todella julmaa. Ja se nyt on vaan fakta, että suurin osa ihmisistä, jotka menisivät teurastamoihin ja oikeasti katsoisivat, mitä siellä tapahtuu, niin ei välttämättä enää haluaisi osallistua siihen tai ainakin kyseenalaistaisi omaa ajattelua. Että se nyt vaan on niin, että meillä ei ole näytetty tätä todellisuutta, niin ei voi syyttääkään niin kuin, ja ihmetellä, että miksei kaikki kyseenalaista asioita, koska niille ei ole annettu sitä tietoakaan, että mitä oikeasti, mikä se totuus on, että näettelee, että se on vain joku eläin, joka iloisesti elää hyvän elämän ja sitten uhraa itteensä ihmisen takia, mutta eihän kukaan eläin ensinnäkään halua kuolla. Ja kun meillä on vaihtoehtoja Suomessa, mutta kaikki elämät niin... kuitenkin kuolee. Mutta mä ymmärrän sun pointin ja mä oon myös samaa mieltä sen asian kanssa, että meillä ei ole niinku yhteyttä siihen eläimeen tai niinku siihen prosessiin, että hei, se on elänyt. Ja mun mielestä tota tarvitaan. Meidän pitäisi nähdä
tiedätkö, että mitä meidän pitäisi nähdä, tiedätkö, että mitä ne teurastetaan. Mm. I think that's part of being human. Tiedätkö, in my perspective or in my understanding. Ja tämä taas tuo toisen asian mieleen, että kuinka erilaisia me ollaan. Mm. Me ei pystytäisi tulla yhteen ymmärrykseen siitä, että mitä pitäisi syödä. Jopa niin kuin lihansyöjien kesken tai kasvissyöjien kesken, niin kuin me ei olla siitäkään lihansyöjien kesken niin kuin esimerkiksi siitäkään samaa mieltä, että millainen dietti pitäisi olla, mitä pitäisi syödä, milloin pitäisi syödä. Et, me ollaan erilaisia ja siis toiset vähän on enemmän kuin toiset, I guess. Mutta niin, what do we make of this world, I guess? It's just a mess. No siis jokainen tavallaan, kaikki saa elää miten ne itse haluaa. Mä uskon, että kaikilla pitäisi olla vapaus elää miten ne haluaa, mutta se on mukaan lukien eläimet. Eli me ei voida lähteä meidän omia haluja sitten niillä alistaa muita. Ei alistaa ihmisiä esimerkiksi. Mutta, sori, mä keskitän taas. Kun sä puhuit siitä, kun mä menin silleen, että okay, let's save the deer, niin kuin pelastetaan se peura taas leijonalta tai sudelta. Ja sitten sanoit, että meillä on tosi paljon asioita, mitä meidän pitäisi niin kuin keskittyä nytten, esimerkiksi tehotuotanto ja tällaista asiat. Niin eikö se ole saman logiikan? Voisi sanoa myös, että ihmisiäkään ei kohdella, niin kuin ihmiset ei ole tasa-arvoisia tässä maailmassa. Joillain, jotka on enemmän tasa-arvoisempia kuin toiset, joo, sä tiedät niin kuin eri konflikteissa ja tällaista asioista. Eikö se olisi silloin niin kuin vielä primäärisempi? Toisaalta se ei kyllä poissulje niitä toisistaan. No, itse asiassa mun työ on siihen liittyen, eli mä teen, mä oon niin moninaisuus, inkluusio, kouluttaja ja teen työtä edistääkseen niin moninaisuutta, kulttuurista moninaisuutta Suomessa. Sä oot vienyt sun homman eri tasolle, että niin, ihmisten kesken ja sitten mennään eläimiin. Niin, siis ei tietenkään poissulje toisiaan, että se on se, mitä mä syön, ei vaikuta siihen, mitä mä teen työkseni tai mitä muuten teen. Et, tosi usein kuulee sitä, että hei, sä ajat tätä asiaa, miksi sä et välitä tästä asiasta ja niin kuin sun pitäisi välittää kaikesta. Mutta siis me kaikki tehdään jotain, että me tehdään maailmasta parempi paikka. Me kaikki yritetään jollain lailla vähentää kärsimystä ja lisätä onnellisuutta, rauhaa maan päällä. Mä tiedän, tekeekö halutaan kaikki tuo? Ei, siis ei kaikki. Mä en näe mitään, mitä mä teen, että mikä edistäisi rauhaa. Okay. Ehkä joskus mä olin niin kuin nuorisotyössä ja tälleen, mutta en mä nykyään tee mitään sellaista, mikä edistäisi rauhaa. Niin. No, mä otan vastuut muista ihmisistä. No ehkä nyt sä yrität löytää hyviä asioita musta. Siis totta kai kaikissa ihmisissä on hyviä puolia, mutta jos me ei tehdä mitään niinku parantamaan maailmaa, niin ainakin voidaan olla tekemättä pahaa. Sekin on, niinku, että voidaan olla tavallaan niinku neutraaleja. You make me feel good. Mutta tässä maailmassa sille, ensinnäkin se, mihin me käytetään meidän rahaa, ja meidän huomio ja meidän energia on tavallaan ihan kuin me annetaan meidän ääni joka päivä, millaisen maailman me halutaan nähdä. Eli me äänestetään vaaleissa yksilönä. Me ajatellaan, että hei, mun ääni silleen voi tehdä vaikutuksen. Kyllä, että siis joko yhdessä. Tai et. Niin, ja sitten me halutaan niinku politiikan kautta saada muutosta, mutta yritykset on ne myös, jotka pyörittää maailmaa ja tehotuotanto on bisnestä, ruoka on bisnestä, ja se ei ole pelkästään, niin kuin, että mitä me syödään ja kuka saa voittoa siitä, mutta se vaikuttaa myös meidän mieleen tosi paljon, mitä me syödään. Eli jos sä mietit, että joku on tuntenut pelkoa, kauhua, stressiä, kipua, ja sitten se on tapettu, niin kyllähän siinä lihassa on joku energia, tai missä vaan ruuassa, ja jos sä sit laitat sitä sun kehoon, niin voi miettiä, että onko se positiivinen vai negatiivinen asia. Ja sitten, että jos me halutaan oikeasti rauhaa maan päällä, ja me halutaan, että niin kuin ei olisi enää konflikteja ja kärsimystä, niin eihän me voida alistaa muita lajeja, eläimiä, ja sitten samalla toivoa itsellemme onnellisuutta. Mä uskon, että kaikki on niin kuin yhteydessä toisiinsa. Eli jos me halutaan olla onnellisia, niin meidän pitää antaa muillekin onnea. Mitä jos joku päivä
me saataisiin selville, että kasvikset. No tämä on taas ongelmallinen, kun mulla on tosi hypoteettisia kysymyksiä. Mutta tiedätkö mitä? Kasvikset, itse asiassa se, että sä syöt lihaa, niin se vie vielä enemmän kasviksia, koska niitä pitää syöttää eläimille. Eli se tappaa niitä, jos sä ajattelet, että kasvikset kuolee, niin niitä tapetaan vielä enemmän sen takia, että on lihaa. Eli se, että sä olisit vegaani, niin tappaisi vähemmän niitä. Totta, totta. Mutta siis se juttu on silleen, että paras asia, mitä periaatteessa yksilö voi tehdä kestävän kehityksen kannalta, on, että ei hengitä ja kuole. Siis yleisesti, jos me mietitään, jos me ollaan universumissa, niin tämä toimisi all natural and stuff. Mutta se, mitä me pystytään... Mutta en mä tietenkään sano, että menkää tappaa itseäni. No, that's not the message. I'm just saying, että tiedätkö, niin kuin, että me tuodaan oma taakka. Vaikka me oltaisiin kaikki, niin kuin, tämä ei niin kuin, taas silleen, niin kuin ylipäätänsä, ihmiset tuo taakan. Ihmiset tuhoaa luontoa ja tekee siitä talon itselleen. Tiedätkö, mä meinaan. Ihmiset menee ja sitten tekee niinku asioita. Se ei tietenkään tarkoita sitä, että pitäisi lopettaa niinku yrittäminen. Mutta siis me ollaan taakkaa joka tapauksessa. Me ollaan, mutta siis jos me ajatellaan, että millään ei ole mitään väliä, niin mehän voidaan mennä riehuun, puukottaa ihmisiä kadulla ja raiskata ja tehdä ihan mitä vaan, koska millään ei ole mitään väliä. Kyllähän meillä on moraali ja niinku säännöt, että mikä on oikein, mikä väärin ja miten me nähdään, että mistä meillä tulee itselle hyvä olo. Jos me tiedetään, että meillä tulee hyvä olo rauhasta, niin sitten se on hyvä edistää rauhaa kaikella tavoin. Kyllä. Pitäisi kokeilla joku päivä vegan challenge, niin kuin viikon. Mä voisin ehdottaa sulle itse asiassa tuolla Oikeutta eläimelle järjestöllä, niin niillä on tämmöinen vegaanihaaste. Mä oon itse asiassa just kouluttautunut niiden vapaaehtoiseksi tuutoriksi. Eli jos sä otat tämän haasteen vastaan 9 kuukaudeksi, niin kuin 30 päivää, se on siinä mielessä tosi hyvä, koska sä et pelkästään, sä et ole niin kuin yksin siinä, vaan sulla on ensinnäkin, sulle annetaan joku tuutori, vaikka minä tai joku muu, sitä varmaan saa itse päättää, mutta joku, kenen sä voit olla aina yhteydessä, jos tarvit tukea tai apua tai neuvoa, mutta sit myöskin sä saat mun mielestä siinä tulee tyyliin joka päivä uutiskirje, missä sä saat reseptejä, vinkkejä, tukea ja niin kuin kaikin puolin sua niin kuin, kannustetaan tähän niin kuin, pääsemään tämän haasteen läpi, siis kuukauden. Ja sit sä voit itse, niin kuin, tai missä vaan vaiheessa totta kai voi päättää, eikä siinä välttämättä tarvi olla vegaani, mutta et vähentää niin kuin, lihan kulutusta, että voi olla kasvissyöjä, mutta parastahan on, jos niin kuin, pystyy olla vegaani ihan omien mahdollisuuksien mukaan. Mutta sitten sä voit itse katsoa sen kuukauden jälkeen, että hei, miltä musta tuntui, miten niin kuin haastavaa tämä loppupeleissä oli. Mä en sano, että se on helppoa aina, mutta just niin kuin se, että se helpoin tie ei ole aina se paras tie. Ja mä tiedän ainakin itteni kohdalla ja monella, ketä mä tunnen, niin on niin kuin ollut hyvä olo. Et ihan senkin takia monet jatkaa sitä, koska on vaan kevyempi olo tai parempi olo. Joo, mä oon kuullut tätä samaa, että on kevyempi olo ja sitten niinku menettää paljon, tai ei paljon, riippuu, että kuinka paljon painaa ennen sitä haastetta. Mä oon huomannut, yksi frendi ryhtyy, se syö kuitenkin kalaa ja sitten muuten, niinku, miten sitä kutsutaan kalaa? Se on niinku pescatarian, mutta mä en tiedä, mikä se on suomeksi. Et kalaa ja sitten vihanneksia ja niin edelleen. Joo. Ja sit mun mielestä se tekee ihan väärä syy. Se tekee sen takia, koska se muija sanoi niin. Ja sit jos sä katot, mä tiedän, että sä katot, mä en kerro sun nimeä, so it's fine. Ja mä veikkaan, että on monia sellaisia ihmisiä. Mun mielestä on ihan väärä syy tehdä tollaista asiaa. Mut hei, who am I to say? No muutos on hyvä aina, että lähtee itsestään, koska silloin se on myös kestävä, jos sä teet se jonkun toisen ihmisen takia. Silloin kun me nähdään tämän friendin kanssa, sit se on sillä, hei, mennään johonkin, missä on tosi niin kuin, hyvä niin kuin, liha-annosta, ja tiedätkö, se craves that, tiedätkö. Silloin ei ole varmaan hyvä olla itsellä, jos niin kuin, tekee toisen ihmisen takia, mutta ei pysty olla edes niin kuin, stay true to that, vaan se joudut niin piileskelemaan. Siis, ei se ole piileskely, se on vaan silleen, että musta tuntuu, että hänen puoliso tai tyttöystävä, ketä onkaan tässä, niin ei siedä sitä lihan hajua. Okei, se on ihan sen ymmärrettävää. Niin se sanoi, että jos sä syöt, niin mielellään silloin, kun mä oon jossain muualla, tiedätkö? Joo, okei, sellainen. No mutta siis jokainen tavallaan, mutta jos se
lihansyönnin vähentäminen on myös, että sillä on tullut vaikka kevyempi tai parempi olo. Joo, se sanoo, että sillä on parempi olo. Ja se näyttää paremmalta. Siis kaveri on menettänyt joku 15-20 kiloa. Näyttää paljon komeammalta, ei siinä mitään. Mutta mun mielestä toi, että tekee, niin kuin pystyisikö mä tehdä, tekisikö mä tolleen? En. En tekisi. Mutta sekin voi olla, että se lähtee alussa siitä, että joku muu vaikka, ei nyt painosta, mutta joku muu suostuttelee. Moraalinen painotus. Kehotus. Mutta sitten siitä saattaa itse löytää sen, niin kuin itse sen syyn, että minkä takia. Mä sanoisin, että asioiden kyseenalaistaminen on tärkeintä. Että se, mitä me ajatellaan, että on normaalia Suomessa, että me kyseenalaistetaan se jokainen asia, että miten me eletään täällä. Ja sitä kautta lähdetään etsiä erilaista tietoa kuin mitä meille on syötetty koko meidän elämän aikana. Ja lähdetään katsoa niin kuin vaihtoehtoisia näkökulmia, ja kaikkien ei tarvitse uskoa, ja voi niin kuin tutkimusten ja tieteen niin kuin pohjalta myös tehdä johtopäätöksiä. Mutta siinä pitää olla avoin mieli. Totta kai, mä oon samaa mieltä sen kanssa, mutta sitten myös siinäkin, että kun löytää uuden jutun, olkoon se uskonto tai elämäntyyli tai whatever the thing is, niin pitäisi myös olla siinäkin silleen muistaa, että meillä on taipumus. Mä annan hyvä esimerkki sellaisesta asiasta, mikä ei niin radikaali. Tai semmoinen niin kuin life and death, niin sanotusti. Vaikka silleen, että mä harrastan kamppailulajia, ja mä koen sitä, mä oon sitä mieltä, että on mieluummin on parempi harrastaa sellaisia lajeja, missä niin kuin painitaan ja tälleen, koska siinä ei tule iskui päähän. Ja iskut päähän ei ole hyvä asia. Right? Ja sitten taas joku toinen saattaa olla toista mieltä siitä. And then we have, tiedätkö, mutta sanotaan, että mä oon niinku pienestä lähtien ollut jossain jiu-jitsus tai lukkapainis, ja sit mulla on semmoinen biased opinion, ja mä haluan vaan todistaa, että hei, ei, mä oon oikeassa. Ja sit se toinen on tullut taas sieltä. Mut sit se hyvä, tai the healthy way, oli se, että niinku pystyisi jopa kyseenalaistamaan omia näkemyksiä. Onko tää nyt oikeasti silleen, onko tämä lukkapaini nyt paras oikeasti mahdollisuus? Mitä jos on erilainen skenaario? Mitä jos on erilaiset tilanteet ja niin edelleen? Mutta monesti mitä tapahtuu yleisesti, ja varmasti mä teen tätä itsekin, nyt kun puhutaan tässä lihassa tälleen, niin että mä haluan, tämä on niin kuin osa meidän sitä group mentality, että me kuulutaan johonkin identiteettiin tai me identifioidutaan. Sä identifioit itseäsi niin kuin kasvissyöjäksi tai vegaaniksi. Ja sitten mä en kyllä identifioi itteni lihansyöjäksi, mutta mä kuulun automatically, niin kuin automaattisesti mä oon jo se someone who doesn't live up to your niin kuin standards, niin sanotusti. No mä en nyt mut ehkä siis sanois tolleen. Mutta tiedätkö mitä mä tarkoitan niin kuin yleisesti, että mä oon silleen, että okei, okay, no I must be in this other camp. Mä oon varmaan tässä toisessa kampissa. Ja sitten that's how human beings are. Ja sitten me ollaan niin kuin tosi, se on tosi vaikea olla niin kuin tosi neutraalia ottaa itseensä pois siitä niin kuin keskustelusta. Ihan niin kuin, jos vaikka kaksi lehmää keskustelisi, niin sitten sä olisit, että okei, okay, lehmällä on toi argumentti ja tuolla on toi argumentti, right? Mutta sitten kun me ollaan ihmisiä ja me ollaan osa sitä keskustelua, niin sitten se on vaikea niin kuin ottaa itseensä pois siitä keskustelusta. No siis mielipiteet on mielipiteitä. Ja me ollaan nyt esimerkiksi tästä asiasta aika eri mieltä, mutta on sellaisia asioita, mistä me ehkä ollaan samaa mieltä. Esimerkiksi, että rasismi on väärin. Ja tehotuotanto on huono asia. Joo, no sanotaan, jos me puhutaan vaikka rasismista silleen, kun verrataan, niin meidän kummankin mielestä rasismi on väärin. Mutta äärivasemmistokin tekee rasismia, mikä on mun mielestä kanssa väärin, mitä ehkä yleisesti puhutaan niin paljon. No me voidaan mennä siihen, mutta jos pystytään tässä nyt, että rasismi on väärin, niin meillä voisi olla tässä joku rasisti, joka on sitä mieltä, että rasismi on oikein syrjää ihmistä hänen etnisyyden perusteella. Ja me ollaan kummatkin sitä mieltä, että ei saa syrjää. Niin onko tämän ihmisen mielipide, pitäisikö meidän niin kuin, ottaa se huomioon siinä määrin, että siitä vaikka voisi tulla Suomen laki? Niin. Koska hänen mukaan hänen rotu tai hänen etnisyys on arvokkaampi kuin toisen ihmisen etnisyys. Harvemmin näkee tollasti jengiä, jotka sanoo, että on suoraan noin ääneen. Mutta mä vaan vertaan, eli niinku, me puhutaan eläimistä, niin tässä on näin suoraan. Eli mun mielestä meillä ei ole oikeutta alistaa ja syrjiä
se on samalla lailla niin kuin syrjintää, paitsi että se on paljon pahempaa, koska ne myöskin kärsii ja kuolee. Niin mun mielestä se ei ole oikein, mutta jonkun mun mielestä se on hyväksyttävää. Mutta kun me mietitään esimerkiksi rasismia ja katsotaan monta sataa vuotta taaksepäin, niin ei ole kauaa, kun se oli vielä hyväksytty suurimmaksi osaksi maailmassa, se oli laillista. Esimerkiksi orjuus oli laillista. Ja Jenkeissä, jos sä kysyit vaikka näiltä orjuuttajilta, että onko tässä ongelmaa? Ne sanois, ei tässä ongelmaa. Ja onko tämä oikein? Kyllä, tämä on moraalisesti oikein. Eli me ollaan näitä vapaita ihmisiä ja nämä on näitä orjia ja niillä ei ole samoja oikeuksia. Ja sitten kun ne alkoi taistelemaan niiden oikeuksista, niin oli monia, jotka just sanoi, että hei, teillä ei ole mitään oikeutta niin kun taistella, että pysykää vaan. Näin, tämä on miten asiat on aina ollut ja tämä on miten asiat tulee olemaan. Ja sitten naiset samalla lailla on taistellut oikeuksiensa puolesta, että ne sais äänensä kuuluviin ja sais tasavertaista kohtelua ja oikeuksia yhteiskunnassa. Maailmalla edelleen on paikkoja, missä naisilla ei ole. Mutta esimerkiksi Suomessa se on taas eri keskustelu, että missä on mitäkin, mutta aika lailla. Niin siitäkin voidaan niin kuin puhua, että joku mies saattaa olla sitä mieltä, tai joko identifioi itseensä mieheksi, että naisten ei tulisi saada näitä oikeuksia, koska hän on etuoikeutetussa asemassa ja hän hyötyy tästä. Samalla lailla meillä ihmisillä voi olla näitä mielipiteitä eläimistä, koska me ollaan turvassa, meiltä ei, se ei ole mitään pois, jos eläin kärsii tai kuolee. Mutta jos me asetutaan sen eläimen asemaan ja me mennään ja elettäisiin vaikka sanotaan kana, joka elää muutaman kuukauden, kunnes se kuolee. Jos me elettäisiin sitä sen elämää edes sen kahden kuukauden sen kanan kanssa, tai nähtäisiin asiat hänen tai tunnettaisiin sen kanan kautta tunteet, niin meidän käsitys muuttuisi ihan varmasti. Ja mä luulen, että se on just se ongelma, että me ei osata asettua, me ei tunneta empatiaa. Jos me oltaisiin kana, niin me varmaan vihattaisiin ihmisiä ja kettuja, koska ketutkin syö kanoja. Kun aloittaa just ton mission, kutsutte tätä missioksi. Eikö tämä tulla ne missio tai veganismi? Joo, mä sanoisin, että tietoinen elämäntapa. No joo, tai ihan mitä haluaa kutsua, mutta ehkä niinku muutos, positiivisen muutoksen itsessään. Yes. Niin sit kun aloittaa tämän muutoksen, se on vähän niin kuin, että menisi uuteen uskontoon, tietysti, että okei, mitä mä saan syödä, mitä mä en saa, millaisia elämän valintoja pitää tehdä, right? Uskomuksissa tai uskonnossa tehdään elämän valintoja. Ja se uskonto tai se uskomus vaikuttaa siihen. Ja yksi niistä asioista on ruoka, mikä on varmaan isoin asia, mikä yhdistää meidät kaikki ihmiset, että me jokainen meistä syö. Nukkuu, syö ja amongst other things. Ja sitten varsinkin niin kuin eurooppalainen keittiö ei ole niin kasvispohjainen. Ei, siis meillä Etelä-Aasiassa on tosi sanoisinko kehittynyt niin kuin ruokakulttuuri ja kasvisruoka varsinkin on tosi, varmaan suurin osa suomalaisista on käynyt intialaisessa tai nepalialaisessa ravintolassa ja tietää, että se ruoka on tosi hyvää ja sitä ajattelee, että mä en pystyisi varmaan itse tuota tehdä. Loppupeleissä ei ole oikeasti vaikeaa, että kerran kun menee johonkin vaikka aasialaiseen kauppaan ostamaan tietyt mausteet ja sellaiset, mitä tarvii kotiin vaikka vuodeksi, niin sit käy vaan perusruokakaupassa ja ostaa ne päivittäiset. Mut mä sanoisin, että meidän tai okei, mä voin olla väärässä, mutta yleisesti, jos haluat tehdä hyvää intialaista, it takes a preparation, tiedätkö? Siinä saattaa mennä niinku edellisen päivän, sä saatat jo tehdä asioita valmiiksi. Okei, se kokkaus itsessään, ja sen me käytetään tosi paljon sipulia, inkivääriä, valkosipulia. Noiden niinku raastaminen ja leikkaaminen ja sit blendaaminen, tiedätkö? Se itsessään jo vie tosi paljon. Okei, jos sä oot nyt fiksu ihminen, järjestelmällinen ihminen, sä teet sen yhden päivänä, ja sit sä pistät valmiiksi niinku jääkaapiksi, niin mitä mun äiti tekee. Mutta sitten mulla on silleen, että suomalainen se, makaronilaatikko, joo, kaikki vaan sekaa ja tälleen, tiedätkö tässä? Kyllä tuossa intialaisessakin pystyy tehdä tolleen. Ja mulla menee keskimäärin noin tunti, kun mä kokkaan jonkun hyvän aterian. Että ei sen, mä en käytä koko päivää keittiössä, mulla ei ole aikaa siihen, mutta sekin jos on aikaa, niin miksi ei? Ja jos nauttii siitä, niin se ei ole paha asia. Mutta siis, mulla on se Instagram kokkaussivusto, missä on päälle 40 reseptiä, kuvaa ja reseptiä, ja siinä mä oon pyrkinyt
siihen, että ne on niin kuin helppoja reseptejä, ei liian monimutkaisia, kaikkea saa suurimman osan aineksista saa peruskaupasta. Ja myöskin, että sit se on edullista, eli että ei ole vaan etuoikeutettujen juttu, että käytetään mitään valkoviiniä heitetään ja tommosia jotain hienostuneita ei. Et ihan perusaineksia käytetään ja mahdollisimman luonnollista, että ei lisäaineita eikä mitään valmisruokaa. Niin mun idea siinä sivulla on se, että just jos ei ole inspiraatiota ja haluaa syödä vegaanista tai kasvisruokaa ja sitten ei vaan keksi jotain hyvää, niin siitä katsoo jonkun hyvän reseptin ja sit pystyy muhun ottaa yhteyttä kans, jos haluaa vinkkejä tai neuvoa, että mä oon yrittänyt tuutori, sitä. Jos haluaa niin. Tuutori. No sekin, mutta siis ihan nice. Muuten vaan, että jos tarvii jotain tukea, niin. Ja mun mielestä mä oon samaa mieltä, ihmisten pitäisi syödä enemmän vihanneksia yleisesti. Huonoi, niin kuin, jos me taas niin kuin keskitytään siihen asioihin, missä me ollaan samaa mieltä. Prosessoidut ruoat on tosi huonoja. Se on paljon noita säilyntäaineita, tällaisia tehotuotannon tuottamaa lihaa. No varsinkin liha sulle, mutta ylipäätänsä se koko prosessi, se tehotuotanto on mun mielestä huono asia. Ja mä oon myös sun kanssa samaa mieltä siitä, että meidän pitäisi syödä tai includea, niin kuin lisätä kasvisten määrää niin kuin meidän dietissä ylipäätänsä. Siinä on paljon vitamiineja ja erilaisia makuja, että et se puuttuu jotenkin tästä popkulttuuriruuasta ja ylipäätänsä niin kuin eurooppalaisesta ruuastakin puuttuu aika paljon. Ei silleen yleisesti, joo, nykyään on niitä kasviksia, mutta sitten taas se arki, siitä puuttuu se kasvisten määrä. Joo, totta. Jos ihminen haluaa lisätä, vaikka täällä nyt sanotaan Helsingissä, kokeilla uusia ruokia, niin mä ehdottaisin myös, että menee ravintoloihin. Et on esim. Semmoinen appi, jonka nimi on Happy Cow. Ja sieltä pystyy valikoida, että niinku pelkkää vegaaniravintoloita tai kasvisravintoloita tai ravintoloita, missä tarjotaan vegaanivaihtoehtoja tai kasvisvaihtoehtoja. Ja siinä on arvostelui kans, että se toimii tosi hyvänä niinku vinkkaajana, että minne kannattaa mennä ja mitkä on saanut hyviä arvostelui. Sitä kautta voi niinku vähän laajentaa sitä omaa tietämystä ja ymmärrystä. Vegaaniruoassa siitä saada sit inspiraatiota, että minkälaista ruokaa itse sit tykkää. Mutta sitten joo, sit on vegaanituotteet.net, mistä jos menee vaikka ruokakauppaan, niin se on tosi helppo, että jos sulla on joku tuote mielessä, jos sä mietit, onko se vegaaninen, tai jos sä haluat vaikka suklaapatukan, niin sä katot suklaaosastoa, että sä saat listan ja kuvan kaikista tuotteista, okay, mitä kaikki on vegaanista. Kirjoitat sä siihen niin kuin suklaa, ja sitten se näyttää. Siinä on ne kategoriat valmiiksi, okay, jo kaikki annettu. Et se on siis ihan sika helppo. Et esimerkiksi kun mun kaveri, mulla oli synttärit pari viikkoa sitten, mun kaveri halusi tehdä mulle vegaanisen ja gluteenittoman kakun, ja sitten sillä oli vähän haasteita. Onko gluteeni huono asia myös, tai kuuluuko se siihen vegaaniin? Ei kuulu millään lailla vegaaniin, mutta siis se on toinen asia. Joo, ja. Se on toinen asia. Mutta se halusi löytää jotain aineksia, ja se oli hirveän stressaantunut, ja sitten se koko ajan kysyi muuta, että miten tämä tuote, miten tämä, että voiko se syödä tätä. Mä sanoin, että mene vegaanituotteet.net ja käy kaupassa, niin sanoin, että oli ihan pelastus silleen. Nice. Se on siis tosi, että Suomessa on tosi hyviä tämmöisiä apuvälineitä ja työkaluja, että mitkä auttaa arjessa, että miten selvitä. Me ollaan kuun lopussa, voi olla, että ensi kuu vois aloittaa sillä. Wow, nyt mä innostuin. Nyt mä oon silleen, että sanoinko mä jotain huonoa, tai silleen, että am I gonna regret this, tiiätsä, mutta kokeillaan. Mä ilmoitan sulle, että mä voisin ehkä tehdä vlogin siitä, niin kuin siitä koko prosessista, että moneen eri päivään niin kuin kuvaa silleen. Ja mä voin tarjota sulle apua. Eli siis jos sä tarvit tukea tai neuvoa tai jotain, niin voit kysyä. Mä tarvin niin kuin sosiaalista tukea. Se on sillä, I'm just so angry, I just wanna kill. Ja sitten ehkä semmoinen perusjuttu, sulla on varmaan ehkä vegaanikavereit jo, mutta mä en tiedä sun ilmeellinen. Siis ehkä se vaan kaupassa käyminen, että löytää ne tuotteet, jos tollaisessa tarvii apua. Niitkin on jotain YouTube jotain suomalaisia kanaviikin, missä ne näyttää, että ne käy kaupassa ja valikoi juttuja. Sitten kun on, tiedätkö,
se perusjuttu, niin kuin, että sä oot ostanut ne tuotteet kotiin, sulla on kaikki, ja sit sä lähdet kokkaan, niin sit se on paljon helpompaa, kun sä oot tehnyt sen pari kertaa. Niin. Se on vaan se eka niin kuin askel lähtee sitä jotain uutta, ihan mitä vaan uutta asiaa kokeilee. Niin... Joo. Ja musta tuntuu, että mun pitää niin kuin oppia pari ruokaa, mitkä niin. maistuu hyvältä ja mitä niin. mä pystyn mitkä tehdä. Mitkä on helppoja. Niin sit that's it. Ja sit voi lähteä sit mä alan niin kuin muokkaa Joo. sitä, mä muokkaan aika paljon niin kuin erilaisia ruokia. Joo. No... I have to cut this out. No ei. Okay. Onko tässä lopussa mitään, mitä sä halusit sanoa? Et ensinnäkin mä haluan pyytää anteeksi, jos mä oon ollut jotenkin epäkohtelias. Ei ollut mitenkään tarkoitus. Mä vaan niinku tuon eri ihmisten näkökulmia, jotka on niinku tätä vastaan ehkä. Ja. Tai kyseenalaistaa sitä. Joo, ymmärrän. Ja joo, että onko sulla mitään, mitä sä haluat vielä sanoa tähän, että mikä ehkä jäi sanomatta tai... No, tähän liittyen on niin paljon sanottavaa ja ajatuksia, mutta ehkä se, mitä mä jo vähän sanoin, että mä painottaisin sitä, että ihminen, joka sanotaan vaikka syö lihaa, että lähtee miettimään ihan itse sille, että mistä syystä syö, millä tavalla on opetettu, että se on niinku normaalia ja lähtee ottaa selvää, että mistä ruoka tulee, että jos vaikka syö lihaa, ihan sama jos syö kasviksia tai on vegaani, niin että mistä sun ruoka tulee, mistä sun vaatteet tulee, mistä kaikki tulee, mutta se perus, mitä me pystytään helposti vaikuttaa, on niin kuin ruoka, sanoisin, että lähtee selvittämään, how is my food being made, ja että kestääks mä edes katsoa sitä, jos mä en edes kestä katsoa sitä prosessia, niin onks mä niinku am I true to my own values? Niin kuin, että jos mun arvot on vaikka rauha ja rakkaus ja kunnioitus kaikkea elämää kohtaan, niin se, mitä mä teen, onko se niin kuin... Onko mä niin kuin samalla linjalla niin, kaikissa asioissa? Samalla linjalla tai... vai onko mulla jotain ristiriitoja? Ja ei silleen, että lähtee niin kuin syyttää itteensä tai tuntee syyllisyyttä tai häpeää, vaan se... Tai syyttää mun kaltaisia ihmisiä, niin. jotka nauttii lihasta. Vaan se, että lähtee silleen kriittisesti katsoa ja kyseenalaistaa asioita, että hei, pystyykö mä jotenkin mun teoilla parantaa maailmaa ja vähentää kärsimystä? Pystyn. No okei, miksi mä en tee sitä? Mikä estää mua? Onko mulla joku uskomukset, jotka estää, laiskuus tai joku muu. Ja sitten lähtee niinku eteenpäin, että kaikki me halutaan jollain lailla parantaa itseämme, kukaan ei täydellinen. Mutta se, että niinku haluaa itse tehdä sen muutoksen, se on tosi tärkeä. Ja että uskoo itteensä ja hakee sitä niinku vertaistukea. Et jos ei omassa lähipiirissä voi olla, että ihmiset nauraa sulle tai niinku kyseenalaistaa, että miksi teet tätä. Mutta se, että tietää itse, että tekee jonkun tärkeän asian ja sitä, että tukea löytyy. Esimerkiksi Suomessa on tosi hyviä verkostoja ja saa sitä tukea, mitä tarvii. Niin lähtee kokeilemaan ja katsoo itse, ettei kuuntele muiden mielipiteet, vaan lähtee itse rohkeasti kokeilemaan ja sit sitä kautta niin kuin avartaa omaa maailmaa. Kyllä. Hei, kiitos, että pääsit tulemaan tänne tosi lyhyellä varoitusajalla. Ja tää on ollut, tää on ollut tosi vaikeet mulle, koska, koska sulla on ihan hyviä pointteja. Ja I guess niinku, joissain asioissa mä saatan olla vähän ristiriitainen. Mutta eikö me kaikki olla vähän eri asioissa? Mutta siis kuitenkin tää avars mun mieltä tai näkemyksiä eri asioiden suhteen. Kiva, tää oli mukava jutella. Kyllä. Kiitos Sushila, kun tulit vieraaksi. Ja pakko sanoa, tää oli vaikea väitellä sun kanssa. Sä osasit sun homma hyvin. Ja ensi kerralla voidaan tehdä samasta aiheesta tai muista aiheista olevia videoita. Ja hei, kiitos teille myös katsojille. Jos te tykkäätte jostain eka kertaa, katsokaa muut videoita ja muistakaa seuraa. You know how it is. Stay blessed.